Ja sitten lopussa luistimen kärki irtoaa jäästä viimeiseksi, eli tulee ulkoterä kantapään suuntaan, sitten tulee sisäterä keskeltä terää, sitten kun potku menee tuonne taaksepäin, niin sitten se menee tuonne sisäterän kärjelle ja viimeiseksi kärki ulos, sitten se taas polvi eteen, tänne lantion eteen tulee se polvi, laskeutuu tehokkaasti jäähän ja vie sitä liukua aina eteenpäin. Eli potku aina alkaa siitä, että sun osoittaa varpaat eteenpäin. Se on se taloudellinen juttu, mä voin perustella sen silleen, että jos sä luistelet silleen, mitä te varmaan luistelette nyt, niin meitä tälleen sisäterillä luistelette tälleen näin. Niin ensinnäkin sä tuot luistimen jäähän, sä haluaisit luistella tuonne eteenpäin, mihin sun terä osoittaa väärää suuntaan, sä liivut tonne noin. Sitten sä yrität täältä työntää itses liikkeelle, nivunen painuu tolleen ja potku lähtee tolleen, tulee lyhyt potku ja sitten taas toinen jalka näin. Eli potkut menee, liuut tonne, potkut taakse, kun sä pystyisit tekemään sen silleen, työntää täältä tehokkaasti sivulle ja saada sen painonsiirron, isot lihakset, enemmän voimaa ja liuku eteen. Se on se niin luistelun perusydin. Hyvä. Ja onko se... Vähän nopeampi tempo. Voidaan tehdä vähän teräkäyttöä, niin teepä siitä kiekkokoulussa opittuja makkaroita. Hyvä. Mä arvostan, sulla on ylimästä kiinni noin nauhat. Nilkka on hyvin tuettu, mikä on tosi tärkeää luistimesta. Jos on löytänyt... Joo, on muuta. Sitten tehdään vähän slalomia. Hyvä. Se voi tehdä vähän saavuutta välillä. Joo, siellä on telkkari päällä. Ei mitään, lähdetään luistelemaan. Älä mieti tuolta luistelukoneesta, vaan lähdet ihan ennen variatureksi sulle alhaalla. Ota, se näyttää kyllä niin hassulta. Eikä siitä yritetään lähteä polkaseen. Anna mennä vaan porteille. Kokeile vaan. Eteenpäin varpaa, eteenpäin varpaa. Porteille. Nyt vähän liian paljon kesken. Ihan vaan normaali luistelu. Varpaat osoittaa eteenpäin. Jatka vaan. Sitten anna mennä vaan itsestään. Luistele vaan. Korjaa itsestään sillä. Eteenpäin varpaat, nyt työtä sivulle. Mä näyttää teille kohta videota tossa vähän ennen ja jälkeen. Paranitko nyt tavallaan? Vähän leveällä kuitenkin. Joo, se teräkäyttö on paljon paremmin. Hyvä. Nyt se on jo paljon paremmin. Tuotte jalan keskustan kautta ja tuottu lähtee sinne sivulle takapään suuntaan. Hyvä, otetaan tekniikki. Samalla kun menisit jäällä. Pidät varpaat aina eteenpäin. Joo. Tässä on keskusta, eli aina astu tänne varpailla. Eteenpäin. Pidät vaan. Nyt on kyllä tehdään tämmönen pieni kikka sulle. Noin. Elikkä tuosta asennosta anna se mapo vaan liukuiseen sen terän alta ja sieltä vaan liuun kautta lähtee työtä. Kun sä muistat, että nyt teet ihan lantion alapuolta, ja se on polki tonne eteen. Silloin silleen, että se on hevonen. Sieltä vaan pikkuhiljaa rauhallisesti lähdet. Mun jäällä meni. Just näin. Hyvä, sieltä lähtee pikkuhiljaa. Joka potkulla paranee. Hyvä! Paina. Otetaan pieni tauko sulle tähän. Hyvä. Polvi eteen reilusti, vähän parempi ryhti. Noin. Mitkää liukuu. Hyvä kädet mukaan. Hyvä kädet mukaan. Keskustan kautta. Sammutan valotuksen näet sen kulmaa. Kato se punainen viiva. Viiva on pitki luistelu. Anna mennä vaan. Polvi eteen, työntö
tule. Hyvä. Paljon parempi. Rennosti vaan. Pieni nojaus sinne, mihin tätä uittelee. Hyvä, sit ota normaali uittelu. Ota kiekko jäälle. Ota kiekko siihen matolle. Kato jalkaa kittaa vahingossa. No ja toinen. Hyvä. Ei oo vaikea. Sitten ollaan nopeita jalkaa. Nyt ole, pieni skurkki. Ota jalka liikkeelle. Saat mennä.